Nyt ollaan Evolla Onkimaan kankaalla katsomassa, mitä täällä tapahtuu. Täällä on Lauri ja Tiina. Mitä te olette tekemässä? No, mä olin tuolla ensiharvennuksella. Siinä sitten piti toi ajoväylä raivata ja harvennettiin siinä sitten kaatu koivuun ja mäntyy eri suuntiin. Ja me ollaan itse asiassa teidän edellä, että Niin, sä oot muuten siinä ihan vieressä. sama hommaa tehdään. Eli tukkikokostakin siellä oli. te olette siis opettelemassa metsurin taitoja. Joo, Joo, kyllä. Miltä tämä on vaikuttanut? Hauskalta. Kyllähän tää varmaan kun tekee tän verran päivässä, kyllä tää voisi ruveta tympiin jostakin vähän enemmän. Mutta rankalta. On se tosi rankkaa, hiki nousee äkkiä. Te olette metsätalousinsinööriopiskelijoita, niin minkälaisia taitoja tässä nyt sinne metsätalousinsinöörin töihin tulee? No, Varmaan näkemystä tästä työstä, tästä metsurin työstä ja koneviikolla konekuskin työstä, että ehkä osittain siksi, että osaa arvostaa sitä työtä, mutta myöskin siksi, että osaa mahdollisesti johtaa niitä töitä joskus. niin nimenomaan, että ei todennäköisesti me ei tulla näihin töihin valmistumaan, mutta me saadaan se näkemys, että mitä ne tekee sitten täällä mettässä, mistä se puu tulee. Ja sitten tästä lähdetään vissiin katsomaan niitä sahapuita seuraavaksi. Päästään näkemään sitä. Niin ja puhun valintaa tehdään vissiin just. Niin. Eli loppuun kysyn vielä, että mikä fiilis? Väsynyt. Väsynyt, mutta onnellinen. Vettä Me kun ollaan olis. opittu paljon. Hyvä. Mä annan sulle mehua. Anna mehua. Kiitos. Kiitos. Kiitos.